Tällä hetkellä mä oon kokoonpanossa ja ollut talossa 34 vuotta. No, mun työnkuvaan kuuluu tällä hetkellä kokoonpano. Se on päätyönä, kiinteistönhoitoa. Eli se tekee töitä tuo, että asiakassovelluksia tulee paljon. Niin siinä on omat haasteet aina toteuttaa. Mennään aina uusia haasteita päin. Tykkään, että kun on monipuolinen työ, että pystyy itse vähän niin kuin suunnittelemaankin siinä kokoonpanon yhteydessä. Tietysti tulee uusia haasteita, kun tulee uusia koneita, joita nyt on tullut aika paljon. Mä oon vähän yrittänyt aina pähkäällä, että kuinka mä voisin tehdä paremmin. Ja tuonne suunnitteluun nyt heittelen aina täkyjä kiinni, että olisiko niistä mitään toteutettavaa. Hyvä porukkahenki ja tilit on tullut ajallansa. Ja tämähän on siisti työympäristö täällä, että kyllä voisin soitella T-Grillia työnantajaksi.